Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on nyt paistettu jauhelihaa ja tosiaan nythän on menossa jo kolmas päivä nettilakko. Mä en ole käynyt netissä ollenkaan. Viime perjantai ja joskus 12 maissa viimeksi on käynyt netissä ja sen jälkeen en ole käynyt. Eli tää on ollut kyllä yrittävä nettilakko, mutta videoita on tullut kuitenkin tehtyä. Tätä nyt ei voi jättää, että sitten lataa näitä kun tuo nettilakko on ohi. Tänään tein tässä jauhelihabitsaa. Eli itse tehty pohja. Sitten tomaattiketsuppia, juustoa. Tuossa mitä kaapista löytyi, siinä on pari erilaista. Ja valkosipulia. Ja sitten taikinaa mä laitan pizzamaustetta tällä kertaa pohjalle jo. Ja sitten jauhelihaa paistettu tuohon päälle. Ja mä en nyt laita tähän muita härpäkkeitä. Täällä saa mennä ihan näin. Niin tämmönen jauhelihapizza tässä nyt rakentuu ja ei muuta kuin uuni. Hauskaa päivänjatkoa kaikille.